Ei ollut niin huono. Sulla meni kuitenkin 2 pinneä, että sä painoit ton Manilainen. Joo, meni kuitenkin ihan kaikki 2 rundia, joo. Toinen, aivan. Okei. Niin toikin on muuten aika moneen kertaan. Tää on valitettavasti replay. Tämä ei ole meidän kimppa. 3,5 eurolla pikkusen ruiskahti. Niin, sulla on toi arkku. Nyt tästä tulee muuten paska. Sä et oo mitään... Se olisi muutellut enemmän kuin 20 tonne, jos sä olisit tästä saanut maksimi. Hyvin lähelle maksaja. Mä veikkaan, että kun katsoo näitä, tää 3 tonnia, se olisi ollut... Mutta onhan tää nyt siis sitten aika, kun miettii jokainen, toikin sä otat +1, niin on se +2 tonnia. Et noin 2, no itse asiassa aika tasa. 2000 runde. Team, this is a replay, but Pavelski's replay. This is amazing. And prepare. We are going to take bigger one today. So keep your bank account open. Se olisi lähtenyt karkuun. Se olisi oikeasti muuttanut jonnekin Zimbabwe. Nyt se tajusti, ei vittu. Ei ollutkaan onneksi meidän kasino. Se on oikeasti siellä varmaan tirauttanut pari kyyneltä. Vetikö ne meidän kasinolta tällaisen voitot? Kiva olla poikki.